No niin, mulla täällä on Maltti ja tänään me pelataan tätä Call of Dutyä. Mulla on tää koneelle Team Deathmatchi vähän aikaa. Tänään voitais vaikka jutella tosta Minecraftista ja sit Call of Dutystä. Siis tästä nelosesta, onko teille sitä koneelle? Ja sitten te voitte laittaa kommentteihin, jos teillä on jotain hauskaa. Mä aloitan tästä täällä AK:lta vähän lakaa tässä aina alussa. Sitten mä lähden tossa, niin. Minecraft, mitä mieltä te olette siitä? Mulla on tässä just uusi mikki ja näissä. Tosta saan yhden tapon jo. Halkonen tappoinen. Niin, mä oon tässä justiinsa pelkintäiltä menossa ja ihan kiva minä oon tässä nytten ja vähän Call of Duty 4 ja vähän kommentaattoria ajattelin tehdä ja sitten mä kuolen tossa. Mulla meni tässä pelissä ihan välillä ihan hyvin. Mä saan yhdessä vissiin 2 tappoakin. Ja niinku putkee. No niin, otetaan tosta tuo. Kato, se oli oma sen. Sitten mut ammutaan. Niin. Onks teillä Call of Dutyä koneelle? Mitä te olette mieltä? Ja sit niin, oi siinä tulee hienoja vähän näitä niin se Call of Duty koneelle kannattaa ehdottomasti hankkia, vaan on koneen prosessori. Mielestäni tähän tarvitsee 2,3 GHz prosessorin, jos hän haluaa tätä pelata. Ja minunkin tällä läppärietietokoneella pyörii todella hyvin tämä pelaan tässä AK:lla. Ja sitten Minecraftikin pyörii tällä koneella ihan hyvin, sekin on hyvä peli. Ja hyvän pelin mä sain kaveriltani, jonka nimi on Elias. Ja sain sen ilmaiseksi, kun hän osti MP3, niin tämän sai ilmaiseksi siinä mukana. Ja mulla ei oo oikeesti oikein lupaa pelata tätä, mutta mä pelaan tässä salaa, niin mitäs mulla? Siinä tulee mulle Skype-puhelu. Mä katson tätä tässä. Niin. Ja niin. Niin. Tästä taitaa tulla se seuraavalla elämällä se anteeksi kun mä sekoilin, kun mä puhun tässä kaverin kanssa chatissä Skypessä, mutta tässä mä aloin tossa tiputtamisen, saanko mä ihan 2 tappoa tässä seuraavalla elämällä. Sitten siitä tosta 1. Sitten mä napsasin vielä toisen tosta ikkunasta. Aika hyvin silleen. Mikä on teidän paras trikki, mitä te teette? Mun on 9 minuuttia, mä sain sen ihme helikopteri, se ampu 2 tyyppiä, mut sitten mä katso tuossa on niitä pääkaloja. Ne on vähän hauskan näköisiä, vähän hölmö, niin katsotteko te Simpsoneita? Meikä katsotaan, mun mielestä se on ihan hauskaa, ja sit mä oon ajatellut aloittaa niinku airsoftaamisen. Onko teillä mitään hyviä paikkoja? Mä itse asun tuossa Oulussa, niin olisiko mitään hyviä paikkoja? No niin, nyt se peli alkaa päättyä, mutta laittakaa kommentteja. Rate, comment and subscribe, niin kuin sanotaan. Niin, moikka!